Heipä hei arvoisa videon katsoja pitkästä aikaa. Makutestivideo. Makutestiin pääsee tämmönen Wilhelmin Smoky Bites. Smoky Bites. Tämä on ilmeisesti lihaa. Savuista ja mausteista pikkupurtavaa mainitaan paketin kyljessä. Ja siellä on tämmösiä kepukoita, pieniä kepukoita. Nyt toi kissakin varmaan luulee, että saa kepukoita, mutta... Kyllä mä senkin aina maistan, mutta nämä on vähän tulisia. Tässä on yhdessä paketissa 200 grammaa. 200 grammaa löytyy näitä lihoja. Ja sitten tässä sanotaan, että 100 grammassa käytetty 129 grammaa lihaa. Ja siitä voi jokainen laskea sitten. Niin. Joo. Tää on ihan syötävääkin vielä, 26. päivä, eikä ollut edes punaista lappua päällä, että vaikka siellä illalla olin kaupassa hakemassa ja löysin tämän vahingossa, mutta mitä tässä on? Savustettu lihavalmiste 200 grammaa, valmistettu suomalaisesta lihasta, viljaporsaan liha, joo, ja makuina. Makuja. Tuskin nää nyt ihmeellisiä on, mutta kokeillaan. Pistetään tää paketti nyt auki. Tää on vähän vaikea avata. Tää on teipattu kiinni tai jotenkin tää on tässä pahvissa. Kun ei sitä saa niinku vetämällä. Se pitäis varmaan... Nohan lähteehän se. Ei se ollutkaan teipattu, mut joo. Niin, no tuolla tulee vähän muovia yli. Mä katsoin, että se on teippiä. Okei, ne on siis tän näköisiä, jos te nyt näette jotain. Ne on tämmösiä kepukoita. Joo. Ja tää nyt pitäis... Tää on siis... Nää voi heti syödä. Nää voi myös lämmittää, dipata ja kaikkea muuta tossa sanottiin. Mutta joo, kokeillaas nyt. Tää pitäis aueta sit myös helposti, eikä levitä ja hajota, mut... Katotaas. No joo, kyllä se ihan kiltisti aukee. Hyvä! Wilhelmi. Eli Atriaa se on. Atria tekee Wilhelmiä. Ne on tämmösiä, ne näyttää, mä en tiedä, kun täällä on nyt aika huono valaistus, mutta ne on aika rasvasen näköisiä. Tämänlaisia. Tuo valkoinen on ilmeisesti rasvaa, se ei ole suolaa. Joo. No tää ei oo mitään kuivalihaa, sitä ei kannata luulla ainakaan. No. Nää vois jollain muikkupannulla toimii vallan mainiosti, että niitä vähän paistelis siinä. No täällä ei kylmiltää. Tässä on joku tuttu maku, mutta mä en nyt millään saa mieleen, että mikä se on, mutta se on jonkun makkaran maku. Että onko tää niinku vaan sit jotain A-luokan makkaraa niin pienemmässä koossa, mutta tässä on semmonen vivahde sitä kyllä jotain. Vaikea sanoa, mitä. Mutta joo, nyt on ihmisillekin sitten tämmösiä lihatikkuja, keppejä, kepukoita. Mitä mä oon tuolle Nessulle syöttänyt kisaruokia. No. No kyllä et syö. En mä niinku lähde haukkumaan. Mut jos tässä pitäis saada niinku savuinen ja mausteisuus, niin ei tälleen kylmiltään ei kyllä saa. Mutta tää on niinku ihan... Siis tää on ihan tälleen hyvä joo, että... Jos tämmösiä haluu... Itse asiassa ei hirveesti edes asvotu... Sormet, mutta... Kyllä sit miettii, että ottaa työpaikalle mukaan. On, voi toimii. Että tää niinku ei oo huono. Mutta ei tää on niinku... Mikään hirveen hyväkään.
kyllä näitä pitää vähän paistaa. Mikrottaminen tekee näistä varmaan aika turhan löysiä. Mutta se on taas luulemista ja luulla ei saa. Niin ne, kyllä mä haluan paistaa näitä. Mä en laita pannulle yhtään rasvaa. Kun näissä tää valkoinen, mikä näissä on, niin se on todellakin rasvaa. Ja se jopa maistuu. Nyt kun oikein tuli tämmönen rasvainen pala. Se ei oo hyvä. Se rasva on semmoista tönkkö kylmää. Semmoista. Jos tää on huoneen lämmössäkin hetken, niin tästä tulee niinku vaan semmoista vetelää. Mä en tiedä mitä se kohdistaa, ja se haluu nyt kohdistaa mun pärstävärkkiäni, mutta joo, ei toi, noi pitää katsoa, että ainakaan noita rasvasipiittejä vedä silloin, kun näitä kylmänä haluu nautiskella. Tehdään paluu tähän siinä kohtaa, kun mä oon paistanut nää. No niin, heipä hei. Tulin takaisin, kävin paistamassa nämä. Ja tältä nämä nyt näyttää. Mä vähän korjasin valaistusta. Toi nyt vähän paistaa naamalle liikaa, mutta mitä silloin väliä. Nämä on pääaiheena. Eli nämä on ihan kuin kissojen niitä herkkukeppejä. Nämä tuli aika kuivaksi, mutta näistä lähti tosi paljon rasvaa. Näistä lähti varmaan yhtä paljon kuin yleensä, kun paistaa vaikka pekonia. Niin paljon sitä rasvaa tuli siihen pannulle. Mutta nyt tää on tämmönen kuivahko. Tää on varmaan sisältä ihan jees. Tää on rapea, sanotaanko näin tästä päältä. Maistetaan. En tiedä kuuluuko teille asti tää, mut kyllä se tuli rapeeks. Ja se pysyy sisältä. Semmosena just sopivan pehmeänä. Ei oo kova. Eikä liian löysä. Onnistu. Todellakin dippi tämän kanssa. Jotain chilikastike, jotain tämän kaltaisia, mitä niitä myydään, semmosia niitä punaisia hyviä, missä on vähän hedelmää ja kaikkea. Semmosen kanssa, onko se jotain salsaa, mitä se on? Jotain. Semmosen kanssa tää voi toimia tosi hyvin. Mulle ei ikävä kyllä oma veena vetää ihan tälleen näin niinku ravina näin. Mut no hyviä. Ja nyt kun sitä haistelee, niin joo, savunmaku tai savun haju lähti pois. Mut silloin kun mä paistoin näitä, niin siinä paistaessa tuli aivan selkeästi semmonen aromi sieltä. Et siinä voi saada fiilistä keittiöä sitten kun näitä tekee. Näitä voi syödä nyt. Kun mä kattelin niitä siinä pannulla, kun nää oli tosi rasvasia. Ettei näitä voi syödä. Mä otin tuohon haarukankin. Mutta nää on kuivunut. Nää on ihan kuivia. Ja näitä voi tosiaankin pitää sormissa. Eikä, no tulee totta kai, mutta ei pahemmin näin tuu rasvaseksi. Tosi vähän. Mut johonkin se rasva hävis. Näistä, no siihen pannulla joo. Mutta siinä kun mä kippasin näitä tähän lautaselle, niin se rasvan läpihän mä näen vedin, mutta joo. On ne sitten imäytynyt tonne. Nää toimii. Hei, oikeesti. Jos näitä syö ilman paistamista, niin arvosanoja 2/5. Koska ne on liian rasvasi, se rasva on semmoista kovaa. Semmoista tönkköä, ei hyvää, siinä ei maistele suola. Niin siksi se saa niin alhaisen arvosanan siitä. Mut sit kun tän käyttää paistinpannulla, ei tarvitse kauan. Katso, että on kuuma paistinpannu, mihin nää laittaa. Niin sit nää tulee hetkessä ja näistä tulee hyviä. Ai että. Näille. Nää on siis pikkumakkaroita periaatteessa. Mitä niitä Wilhelmiä on? Niin. Sanotaan näin, että joku jää uupumaan tuosta pinnalta. Se voisi olla ehkä jotenkin
Se olisi näin tasainen. Mutta se on hirveä sanoa silleen, niin kuin, että no sen takia lähtee piste pois. Koska makuun se ei vaikuta millään lailla, mutta siinä miten se tuntuu tuossa suulla. Niin on vähän tommonen niin kuin tylsä. En mä haluaisi ottaa siitä pistettä pois, mutta puolikkaita ei anneta. Niin sit mä sanon, että tää Vilhelmi tulee saamaan. Oli hitsi, tää on vaikea. Mä haluaisin sanoa sen 5/5. Ja onko toi päällisen, että se on tämmönen tasainen. Tätähän voi sitten pyöritellä jossakin, jos haluaa ennen kuin paistaa ja niin päin pois. Ja sit muutenkin, kun se dipataan. Ja... Mutta en mä pysty ottaa pois. Mm. 5/5 mausta. Se on hyvä. Tässä on suoraa. Mä en saa mitään tulista tästä läpi. En mitään, mutta suolainen lihaisa makkara. Aika onkin pieni. Mutta siis nää on hyviä. Ei mitään moitittavaa. Ei mitään moitittavaa. Hinta on kohillaan alle 3 €. Oliko joku 2,5 € tai jotain. Tosi edullinen. 200 g. Ehkä nyt sitä ei tälleen syödä. Mä ajattelin, kun mä otin sen, että joo, tää on tämmönen kiva, että mä tässä koneilen ja teen niinku juttuja ja sit aina välillä otan tämmösen suuhun. Niin nyt tästä tuli kuitenkin sitten ruoka, koska mä jouduin käyttää paistinpannua ja keittiössä hääräämään tämän takia. Niin se on se ärsyttävä piirre, että ei ollut niinku valmis ruoka. Mä ajattelin, että tää on semmonen valmis juttu vaan, että näitä otetaan aina välillä silloin tällöin. Mut sitä ei kannata tehdä, ne ei oo hyviä. Mutta tosiaan, kun on paistanut, niin sitten tämä tulee, niin kun tämä pääsee oikeuksiinsa. Savun makua enkä hajua aromia löydät tästä valmiista tuotteesta sit enää. Se tuli siinä, kun tätä paistoi. Mutta nyt Atria on onnistunut. Tämä on 5/5. Ja suomalaista. Käykää maistaa ihmeessä. Tää on oikeesti jääs. Mä oon ihan tosiaan yllättynyt. Kun ei tämmöset kokeilut, mitä nää tekee usein, nää isot tämmöset lihatalot, niin usein mitenkään ne ei oikein mistään kotosi. On niitä palloja ja kaikkea, mitä ne tekee, niin No, tää on nyt onnistunut. Tää on onnistunut. Sekin oli vähän väkisin keksitty se, että mä valitin tosta päällisestä. Onhan se tämmönen, tää on vähän tämmönen niin, sikarimainen tämmönen päällinen tässä, mutta pyörä tässä jossain. Tee joku mausteseos ja sit laita pannulle. Siinä on niin paljon rasvaa, että mitään ei tarvitse lisätä, se kyllä tarttuu ihan varmasti. Kyllä. Tulen ostamaan uudemman kerran. No nyt kun mä tiedän sen, että mun pitää tehdä nää, niin se vähän vähentää sitä halua ostaa. Mutta sit kun näitä tämmösiä tekee mieli, niin tiedän ainakin mitä haen nyt sitten. Ei siinä sen. 5/5. Täältä. Tähän. Mä sulle saatais.